Hei! Hyvää päivää, hyvää striimitöntä päivää. Ähm, on herättänyt hämmennystä, kuinka Olli Bärri tekee rikosilmoituksen. Äh, porukka lienee tottunut siihen, että, että mä en, en ratkoa someongelmia tekemällä rikosilmoituksia, ja se on paikkansa pitävää. Mulla on, mulla on vahva standardi sen suhteen, että, että kun somessa tulee, somessa tulee kiistaa jonkun kanssa, niin sitä sitten ratkotaan somessa, ellei jotain aivan järkyttävää ja käsittämätöntä tapahdu. Minkä takia tällä kertaa? Nyt sitten mä päädyin ratkaisuun, että, että tota, rikosilmoitus on se, mitä mä lähden tekemään. No tämä nyt on selvennys nimenomaan siihen kysymykseen. Tota, tota. kysymyshän ei ole siitä, että, että tota, Teppo sanoi mulle niin rumasti, että mä loukkaan niin paljon. Teppo teki jotain, mikä oli paljon vastenmielisempää. Ja ei, en puhu myöskään siitä, että Teppo haukku myös mun vaimoa aivan täysin ilman mitään provokaatiota, aivan täysin ilman mitään syytä. Mä en puhu edes siitä. Öm, se, se, on, se on vastenmielistä toki ja, ja mitä mä sanoisin? Mä sanoisin, että, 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 että se, se oli niin sanotusti riman alitus tota, Enemmänkin kysymys on siitä, että, että, että niin, no mun, mun tyypillinen, tyypillinen tapa reagoida siihen on, on tehdä sisältöä, kuten mä tein. Mä ähm, yötä myöten naputin uutta, uutta videota, jonka mä sitten julkaisin tuossa aikaisin aamusta. Kuinka ollakaan, minä herään siihen, että Teppo on ähm, tehnyt copyright claimin jokaiseen mun Teppo-videoon, jossa on käsitelty hänen sisältöä. Ne videot on otettu multa alas. Videotyössä joissa mä oon käsitellyt Teppoa. Myös se video, jossa tota, tota, Teppo, Teppo tällaisia ymm, kyseenalaisimpia juttuja sanoo. Mä todennäköisesti linkkaan tähän nyt niin kuin parit semmoiset asiaan liittyvät jutut. Todennäköisesti. Mutta mä nyt näytän tässä, näytän tässä, että se on tämä, mistä minä puhun. Stalin Barry Rant. Tällä videolla, minkä Teppo minusta teki. Ähm, Teppo, Teppo sanoi mua läskiksi. Tällä videolla mm, Teppo sanoi mua kehitysvammaseksi tällä videolla Teppo sanoi kommunistiksi. Tällä videolla Teppo sanoi, että mun pitäisi tappaa itteni. Tällä videolla Teppo vähän vihjas, että se voisi räjäyttää mun kodin, jos mä jatkan siitä videoiden tekemistä. Se on totta. Mä en, mä en tosissaan suhtaudu tämmöiseen aivan hirveän vakavasti. Mutta siinä kohtaa, kun ollaan tilanteessa, missä Teppo päättää, päättää hyväksikäyttää YouTuben Automaattista sisällön tunnistusalgoritmia semmoiseen toimintaan, mitä YouTube ei myöskään kannata. YouTube toimii standardilla Fair Use. Niille, jotka ei tiedä, mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa, se on, ne on aina tiettyjä poikkeuksia ähm, tekijänoikeuksilla suojaton sisällön ähm, näyttämiseen. Fair Usea käytetään YouTubessa tosi paljon, Suomessa vähemmän, mutta niinku etenkin Jenkeissä, missä puhutaan Fair useista. Mikä niin kuin mun tapauksessa me puhutaan siitä, että mä käyn läpi Tepon videota, ja, ja konteksti on Tepon video, ja mä käyn sitä läpi sen takia, että, että se on merkittävää, että ihmiset näkee, mitä Teppo siinä on sanonut. Mun, ta mun tarkoitus ei ole kopioida Tepon sisältöä, vaan tehdä omaa sisältöä, jossa Tepon sisältö on pääpoint. Tota, tota, Suomessa on sellainen juttu kuin siteerauslainsäädäntö, joka toimii hyvin samalla tavalla kuin Fair Use. Voi mennä tutustumaan siihen, mennä tutustumaan siihen tarkemmin, mikäli se kiinnostaa. Se on se, minkä, minkä nojalla mä teen mun sisältöä, joka on hyvin suurelta osin reaktiosisältöä. Mä esimerkiksi en käy sisältöä läpi, jos mulla ei ole siihen kommentoitavaa. Jos mulla on vähän vaan kommentoitavaa, niin mä en todennäköisesti silloin käy sitä läpi. Juuri just siitä syystä mä käyn läpi sisältöä, jonka kanssa mä olen eri mieltä, että mulla on jotain todellista lisättävää. Kysymyksessä ei ole tekijänoikeus, tekijänoikeusrikkomusta. Kysymyksessä ei ole se, että, että mä kopioin toisen sisältöä. Kysymyksessä on mun sisältö, jossa on kontekstissa toisen sisältö. Se on jotain, minkä onkin, jotain mihin Suomen laki nojaa ja se on jotain myös, mihin, mihin YouTubein yleinen fair use-käytäntö mm, myös, myös sitoutuu. YouTuben ohje sisällöntuottajille on, että jos te havaitsette copyright infringementtejä, niin tehkää siitä valitus. YouTube tunnistaa automaattisesti, mikäli siellä on tekijänoikeuksella suojeltua sisältöä toiselta käyttäjältä, toiselta sisällöntuottajalta. Se mitä YouTube ei tunnista automaattisesti on se, että, että minkä takia sitä on käytetty. YouTube nimenomaan ohjeistaa, että kun teette valituksia copyright-infringementeistä, niin ot, ot, selvittäkää, ä, äm, äm, toimiiko se fair usein alaisuudessa. Näin suomalaisittain sitaatti, siterauksen lainsäädännön kanssa. Se, mitä Teppo tekee, Teppo, Teppo välineellistä YouTuben automaattista toimintaa, YouTuben algoritmia, joka vaan tunnistaa, että se on Teppon sisältöä. Teppo hyväksikäyttää tätä järjestelmää semmoisella tavalla, mistä minä en tykkää, Semmosesta, semmoisella tavalla, mistä lainsäädäntö ei tykkää, ja semmoisella tavalla, mistä YouTube ei myöskään tykkää. Ja, ja ähm, mikä tämän pointti on? Ähm, minähän voin vaan spekuloida. Mun, mun oletus on vahvasti, että että pointti on vaan ja ainoastaan saada mut hiljentymään, koska niinku sehän on se, mitä tässä on tapahtunut. Tota, tota, ehkä, ehkä omien kasvojen, kasvojen ähm, säilyttäminen. Teppo oli laittanut mulle viestiä, missä jälleen kerran se sitä sanoi, että äh, jos sä oot mies, niin sä soitat mulle mä heräsin, heräsin, ja huomasin, että, että ihmiset on ihmetellyt, missä mun videot on. Ja mä laitoin vastasi Tepolle, että, että, ihan oikeasti, Teppo, sinä haukut mun vaimoa. Ja, ja sen, jälkeen, sen jälkeen, teet, teet copyright äm, vaatimukset mun videoista. Teppo vastasi mulle tähän, että en tiedä tästä mitään. Vaikka minä saan kyllä ilmoituksen siitä, että minkä takia ne videot otettu alas. Mä saan ilmoituksen siitä, kuka sen, on, kuka sen ää, ilmoituksen niistä on tehnyt. Tämä on se syy, minkä takia mä lähden ratkomaan asiaa viralliste, virallisten ää, ää, linjojen mukaan tässä kohtaa viranomaisten kanssa, minkä lisäksi mä teen, joudun tekemään selvityksen myös YouTubella. Tota, tota, kysymyksessä ei ole, kysymyksessä ei ole niinkään se, etteikö mulle saa sanoa rumasti, tai edes, että mun vaimosta ei saa sanoa rumasti. Kysymyksessä on enemmänkin se, että et, et mikäli sä teet, niin, niin, silloin sulla täytyy olla kyky myös ottaa palaute vastaan siitä, mitä sä teet. Teppo yrittää nollata kokonaan sen, mitä mulla on sanottavaa näin ollen. Tepolla ei mitään muuta tarkoitusta kuin yrittää vaan ja ainoastaan nollata mun mainetta. Jotain semmoista, mikä ei ole mulle sisällöntuottajana millään tapaa ok. Jotain semmoista, mistä on mulle ihan aktiivista haittaa. Tota, tota, mä oon nähnyt spekulaatiota siitä, että, että onko... Että, että teppo, olisi, teppo, olisi, sanonut, että Ollilla on nyt seitsemän päivää aikaa reagoida tai sen kanava poistetaan. Mä en tiedä, pitääkö tämä paikkaansa, te pois, näin sanonut, mulla ei ole mitään hajua. Ähm, mutta niin kuin joku sitä on kuitenkin siitä huolimatta lähtenyt spekuloimaan. Ja ei, kysymys ei ole siitä, että mun kanava on poistumassa. Kysymys on siitä, että mulla nyt on avoimia tekijänoikeuskiistoja meneillään tällä hetkellä. Niiden ratkaisemiseen menee oma aikansa, mutta mä oon YouTubein tota, tota, sisällön kumppani tämä ei ole niin kuin TikTok, että, että ihmiset tulee massareportaamaan mun sisältöä ja mun kanava äh, tippuu. It ei sen jälkeen enää ole olemassa. Mulla on aina mahdollisuus reagoida siihen, jos mun sisältö ilmi syystä tai toisesta. Ja, ja YouTubella on, on minun kumppanina on velvollisuus... Ähm, YouTubeilla on, on velvollisuus ratkaista nämä kiistat semmoisella tavalla, että siitä ei koidu mulle haittaa. Um, ellen mä oon rikkonut sääntöä semmoisella tavalla, mikä ei ole YouTubelle ok. Mitä tulee tähän videoon, mikä nyt niin kuin on kaiken keskiössä tällä hetkellä? Teppo syyllistyy tällä videolla semmoisiin rikkeisiin, um, mitkä ei ole YouTuben standardeilla ok. Uh, uh, Teppo rikkoo tällä videolla YouTuben TOS. Tämä tää on niin sanottua herjaamista, tämä on niin sanottua kunnianloukkaamista. Täällä on täällä on kehotuksia, kehotuksia vahingoittaa itteään. Täällä täällä on ihan tosissaan, niin kuin, jos ei tappouhkauksia, uhkauksia, niin räjäyttämisuhkauksia. Mutta se, millä Teppo jälleen kerran kiertää tätä, on se, että Teppo sanoo täälläkin staalin Niinku toki, toki me ymmärretään, että, että kuva saattaa olla editoitu, mutta niin kuin minustahan siinä puhutaan. Sillä Teppo kiertää jälleen kerran YouTubein sääntöjä, YouTube TOS. Sama aika ihminen, joka, joka hyväksi käyttää YouTubein automaattijärjestelmää. Se ei ole kiva se on, se, on, se on epäreilua. Ähm, en tykkää yhtään, en arvosta. Mm, toinen asia, mitä Teppo sanoo, on, että, että kun Teppo sanoo, että jos, jos, jos joku räjäyttäisi sun kodin, niin kukahan se olisi? Minecraftissa jotain semmoista jälleen kerran, mikä, mikä, on vaan ja ainoastaan jotain, että, että, että Teppo ei joudu YouTuben kanssa vaikeuksiin. Ja, ja, se on myös jotain semmoista, mitä Teppo oletettavasti ajattelee, että, että meillä tuomioistuimessa ei, ei, ei siihen ei reagoitaisi, että, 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 siinä puhuttaisiin minusta. Että, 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 ei voi tietää, en sanonut, että oli. Mutta se on kuitenkin tarpeeksi selvää ihan oikeasti jokaiselle ihmiselle, että kenestä Teppo tossa puhuu. Ja tämä ei ole se, että, mä pelkään mun hengen puolesta. Um, Tämä ei ole se, että mä pelkään mun hengen puolesta. Tämä ongelma on nimenomaan se, se, se kunnianloukkausaspekti. Siinä että että et, jos sä meinaat herjata mua ja sen jälkeen sä alat ajaa mun videoita alas, niin siinä kohtaa mulla sisällöntuottajana on tosi vähän enää keinoja käytettävissä. Ja viranomaiset on se, johon mä siinä nojaudun seuraavaksi. Mä selvitän ongelmat YouTuben kanssa. Ähm, siinä menee viikosta parin viikkoon todennäköisesti, kun mä sitä ratkomaan. Tota, tota. me puhutaan tässä kohtaa, puhutaan Fair Useista YouTube-standardeilla, jotain semmoista, mihin koko mun kanavan toiminta perustuu. Suomalaisit ähm, suomalaisittain jälleen kerran ähm, se on loppukädessä, se on Teppo, joka joutuu selittämään YouTubeille, että minkä takia Ollin videot on, on sääntöjen Um, eli tähän voi, voi kans sen aspektin, että, et, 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 mä en tiedä, lähdenkö mä erikseen sanomaan siitä, että, et, että tämä mitä Teppo täällä tekee on TOS ja vastasta itse. En tiedä, saa nähdä. nähdä, en ole vielä kaikkea kerännyt päättää, koska vasta olin infossa, infossa koulujuttuihin liittyen ja sitä ennen juuri heräsin. En ole tässä kerännyt vielä ihan kaikkea jäsenellä. Ymmärrän, että, että ihmisillä on herännyt kysymyksiä siitä, että kuinka Olli päätyi nyt tähän ratkaisuun. Um, ja mä sanoisin, että tämä nyt on varmaan ihan tarpeeksi, tarpeeksi tyhjentävä vastaus. Um, suosittelen jokasta käydä katsomassa tämän videon. Suosittelen jokaista käydä katsoa tämän videon ehdottomasti. Ja, ja tota, sen jälkeen pohtimaan sitä, että, että onko kohtuullista ajatella, että, että mun vastaus tähän videoon on se, joka ajetaan alas. Minkä lisäksi kaikki muut teppoon liittyvät videot. Ähm, ei kaikki, mutta ne missä on ollut Tepon sisältöä. Tota, tota, ähm, video, mistä Teppo alun perin tuntui suuttuvan, on, on, on Tepon Pride-video. Senkin suosittelen, että menette katsomaan. Äh, sekin video on multa naettu alas. Ja, ja, tota, tota, siinä videossa Teppo levittää, levittää valheellista informaatiota seksuaalisukupuolivähemmistöihin liittyen, äh, Pridein toimintaan liittyen. Ja tällä videolla, kun Teppo mainitsee, että Olli, katon nyt, olin oikeassa. Mä sanoin, että Prideilla on 140 euroa maksava koulutus. Niin mä siinä mun vastauksessakin sanoin, että Teppo, tää on Setan sivu. tälle ei ole mitään tekemistä Pridein kanssa. Mutta sitäkään nyt ettei enää pääse näkemään. Mä oon katoistaiseksi, ehkä muutama viikon päästä. <coughs> Onkohan vielä jotain, mitä mun pitäisi muistaa sanoa? Onkohan jotain, mitä mun vielä pitäisi muistaa sanoa? Tämä voisi vois helpottaa elämää, kun mä kirjoittaisin jotain valmiiksi ylös. Musta tuntuu, että siinä varmaan oli kaikki tarvittava. Ähm, mähän yritin saada eilen Tepon juttelemaan mun kanssa äh, tämän videon katsottua niin striimissä. Teppo, Teppo, ol, Teppo, oli mun chatissa silloin. Teppo oli mun chatissa, ähm, et ole mies, jos et Olli, soita mulle ja kahville. Jotain niin mulle minkälaista kiinnostusta, puhumattakaan minkälaista velvollisuutta, ottaen huomioon tepon oma toiminta. Tota, tota, tilanne äiti siihen pisteeseen lopulta, että, että, et, kävi ilmi, kävi selväksi, että Teppo ei ole tulossa mun kanssa juttelemaan, joten mä yritin jatkaa striimiä normaalin tapaan. Ja, ja, siinä kohtaa, kun mä jatkoin striimiä normaalin tapaan, niin lopulta Teppo päätti alkaa solvaamaan minun vaimoa, minun vaimon ulkonäköä, minun vaimon painoa. Ilman mitään syytä. Tämä johti siihen, että, että mä poistin tepo mun kanavalta, ja, ja tepo reaktio siihen lopulta on sitten toimia tällä tavalla. Tämä on mulle ylimääräinen stressi, ylimääräinen ajankäytöllinen haaste. Mulla menee näihin juttuihin, mulla menee tosissaan aikaa, resursseja, jotain sellaista, mitä mulla on rajallisesti. Mä en ole yhtään innoissani siitä, että mä joudun lähtemään nyt tämmöiseen vääntöön, vaan sen takia, että, että Teppo to päättää toimia sillä tavalla, millä se toimii. Mutta niin toki, mennään sitten sinne syvään päähän. Ei kai siinä mitään. Toivottavasti tämä nyt selvensi niille, joita ihmetytti, että mitä on meneillään. Mä, mä koitan muistaa linkata nyt videon descriptioniin, nämä parit videot, parit asiaan liittyvät, ainakin tämän Tepon Stalinberry Rantin. Ähm, varmaan pyrin linkkaamaan myös mun ja Tepon väännön TikTok-livessä. Varmaan mun ja Tepon ähm, kavereiden, mun ja Tepon ja Tepon kavereiden väännön ja ehkä myös sen tepon Pride-videon. Ja niitä voitte sitten katsoa omalla ajallanne. Lienee, liene, hyvä myös muistaa, mä muistan tähän nyt loppuun, että mä en ole tepon suhteen ollut epäreilu. Teppo syytettiin raiskauksesta, mä otin tepon mun, mun striimiin puolustamaan itseään. Kun Teppo, kun Teppo alkoi tehdä pilkkaa, pilkkaa itsetuosuudesta kavereidensa kanssa, niin mä halusin jutella niiden kanssa. Ja tämä, että mä halusin jutella niiden kanssa johti siihen, että mä että, että silloin ää, ää, aivan tosi valheellisesti jälleen kerran haukuttiin mm, kommunistiksi ja, ja feikki ja sanottiin, että mä oon halveksittava ihminen. Silti tämän jälkeen mä menin edelleen juttelemaan Tepon ja Tepon kavereiden kanssa. Ja, ja, ja tota, käytiin, käytiin pari jutut läpi. Mutta mä linkkaan nämä jutut, mikäli mä muistan kaikki linkkaa. Mikäli en muista, niin harmi, joudut keite. Ähm. Tähän asiaan liittyen, mä nyt en, niin kuin tähän itsessään tähän asiaan mä en aio nyt enää palata toistaiseksi. Annetaan, annetaan viranomaisten hoitaa sitä puolta ja, ja toista puolta hoidan minä YouTuben kanssa. Öm, huomenna, huomenna palataan, palataan striimiin, käydään homma striimissä Jerryn ja, ja, ja senaattori Sensin väittelypart 2, se on huomisen juttu, ja perjantaina jäsenstriimi. kiitos käynnistä ja, ja pahoittelut nyt poistuneista videoista. Minuakin harmittaa, minä olen nähnyt niiden, niiden lataamiseen editointiin vaivaa, mutta tota, tilanne on nyt tämä. Ja, ei, ei, ei. Eikä siinä. Palataan asiaan, huomenna nähdään. Toivottavasti teillä on mukava pikku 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 lauantai. Kiitos ja näkemiin.